Oikein hyvää aamupäivää kaikki kuuntelijat ja tervetuloa takaisin kuuntelemaan podcastia mikrooppimisesta. Mikäli missasit ensimmäisen podcastin, voit käydä kuuntelemassa sen Labin YouTube-kanavalta. Podcast toteutetaan osana Lab-ammattikorkeakoulun hallinnoimaa hanketta, jonka rahoittajana toimii William ja Ester Otsakorven säätiö. Hankkeessa kehitetään osaamista ja prosessimalleja mobiilimikrooppimisesta. Tänään käsittelemme mikrooppimista HR:n näkökulmasta. Tuottajina toimivat ensimmäisen vuoden liiketalouden tradenomi-opiskelijat. Minä olen Niklas ja toimin tämän podcastin juontajana. Tänään meillä on keskustelemassa mikrooppimisesta OP Etelä-Karjalan henkilöstöpäällikkö Riikka Mankki sekä Lab-ammattikorkeakoulun lehtori Joanna Vihtonen. Oikein lämpimästi tervetuloa Riikka ja Joanna, ja hienoa, että ehditte osallistumaan tähän meidän podcastiin. Aluksi esittelisittekö lyhyesti itsenne kuulijoille? Voisiko Joanna vaikka aloittaa? No niin, huomenta päivää vaan kaikille. Eli tosiaan olen Joanna Vihtonen ja toimin viestinnän lehtorina Lab-ammattikorkeakoulussa. Ja olen opetusalallani erikoistunut sisällöntuotantoon ja sitten yhä enemmän niin verkkopedagogiikka kiinnostaa ja erilaiset kehittämisen mahdollisuudet, mitä voidaan tehdä yritysten kanssa esimerkiksi ja muiden sidosryhmien kanssa. Ja siten olenkin päätynyt, mä olen projektipäällikkönä tällaisessa hankkeessa kuin mobiilimikro-oppiminen oppilaitos työelämän rajapintaan, eli tuttavien kesken mobiilimikro-oppiminen hanke. Ja tosiaan hanke kestää vuoden loppuun asti ja niin kuin tuossa Niklas sanoitkin, eli tosiaan mietitään, että miten osaamista voi kehittää tähän liittyen ja minkälaisia ne prosessit on sitten ihan jatkoakin varten, että miten me saadaan erilaisia kokonaisuuksia siihen liittyen. Onko Riikka vielä yhteydessä? Joo, kyllä. Moi vaan kaikille. Eli tosiaan mä oon Riikka Mankki ja työskentelen OP Etelä-Karjalassa tosiaan tässä HR:ssä henkilöstöpäällikkönä. Ja mun työtehtäviin kuuluu oikeastaan kaikki työsuhteen varrelta, eli siitä rekrytoinnista ihan sinne työsuhteen päättymiseen asti. Joten tämä osaamisen kehittäminen ja sitä myöten myös tämä oppiminen ja erilaiset oppimistavat myös sitten on lähellä mun sydäntä. Kiitos lyhyestä esittelystä teille molemmille. Podcastin aiheena meillä on mikrooppiminen, josta puhutaan todella paljon tällä hetkellä. Se on kuitenkin monelle melko vieras käsite, niin alkuun kiinnostaisi tietää, mitä mikrooppiminen teidän mielestä on. Aloittaako Joanna vaikka? Joo, no itse mä sen yksinkertaisimmillaan miellän sellaiseksi, että semmoiset isot kokonaisuudet, kuten vaikkapa oppikirjat tai laajat opintojaksot, kurssit, niin niistä tehdäänkin pieniä paloja. Eli semmoisia pieniä suupaloja, joista kuitenkin sit syntyy iso annos osaamista. Eli esimerkiksi tyypillisimmillään voi ajatella, että miten me ollaan totuttu hakemaan tietoa nykyään, niin jos meidän pitää vaikka esimerkiksi miettiä, että mitenpäs neulonkaan sen kantapään siihen villasukkaan, niin ei me oteta mitään semmoista neulomisen suuri käsityöopaskirjaa niin sieltä kirjastosta käydä hakemassa tai omasta hyllystä, tai se, että miten mä vaihan auton avaimiin patterit, mistä me löydetään se tieto. Me mennään YouTubeen esimerkiksi. Me etsitään sieltä semmoinen lyhyt video, se kestää minuutin, ja sitten kun mä oon katsonut sen videon, niin mä ehkä osaan neuloa sen oikean silmukan tai osaan käydä etsimässä ne oikeat patterit siihen avaimeen. Eli se, että me etsitään semmoiseen täsmätarpeeseen tietoa ja me halutaan se nopeasti, heti ja helposti saavutettavana. Ja tämä tämmöinen oppimis- ja tiedonhakumalli on nyt myös ulottunut ihan siis tutkinto-opiskeluun, yritysten osaamisen kehittämiseen, perehdyttämiseen. Eli me ollaan aika kärsimättömiä tiedonhakijoita nykyään. Ja se näkyy erityisesti nuoressa sukupolvessa, uusissa työntekijöissä, nuorissa työntekijöissä. Eli se, että sitä tietoa halutaan heti ja se pitää löytyä niin kuin täsmätarpeeseen. Joo, Joanna tuossa tosi hienosti avaskin oikeastaan munkin ajatuksia tästä mikrooppimisesta, että oikeastaan just mun mielestä se on myös sellaista, että opiskellaan niitä uusia asioita tosi nopeasti ja just esimerkiksi ad hocina tiettyyn tarpeeseen, että ei ole mikään, että kuunnellaan joku 5 tunnin luentosarja, vaan just joku semmoinen lyhyt ja napakka ja ytimekäs kokonaisuus johonkin semmoiseen akuuttiin asiaan. Mielenkiintoista kuulla käsityksenne mikrooppimisesta. Kuulijoita varmasti kiinnostaisi tietää, miten mikrooppiminen näkyy konkreettisesti teidän työympäristöissä.
mites Riikka varmaan voisit kertoa, miten se teillä näkyy? Joo, no tietysti meillä pankkitoimintahan on hyvin säänneltyä, joten siihen liittyen sitten tätä jokaisen osaamista täytyy pitää yllä jatkuvasti, että pitää esimerkiksi vuosittain tietty määrä tunteja käyttää siihen oman osaamisen ylläpitämiseen. Niin tämä on oikeastaan ehkä se näkyvin osa tässä meidän työssä, että mihin me sitä mikrooppimista käytetään. Että just tehdään erilaisia verkkokursseja erilaisista aiheista ja sitten tietysti meidän keskusyhteisö tuottaa meille erilaisia lyhyitä tietoiskuja eri liiketoiminta-alueilta, että esimerkiksi vaikka varallisuuden hoidosta tai rahoituksista on tällaisia lyhyitä ajankohtaisia, missä on just ne vaikka viikon tai kuukauden polttavimmat asiat. Mutta ehkä niin kuin meidän henkilöstölle näkyvimmin näkyy just nuo verkkokurssit, että mitä sitten aina tehdään vuoden varrella hyvinkin iso määrä. Joo, no itsellä taas niin tietysti voisin, jos opettajan roolissa, eli tosiaan opetan tradenomiopiskelijoita pääasiassa, niin sen mä oon huomannut, että meillä se mikrooppiminen näkyy niin, että opetusmateriaaleilta opiskelijat nykyään odottaa, ne ei haluta katsoa mitään 2 tunnin mittaisia videoluentoja, vaan se, että jotta se tieto olisi niin kuin nopeasti omaksuttavaa ja helposti saavutettavaa, niin tehdään semmoisia lyhyitä videoita aiheesta, opastavia videoita, ja niitä vähän sitten opettajallakin täytyy olla sitten niin kuin jonkinnäköistä käsikirjoitustaitoa ja semmoista, että osaa palastella sen tiedon semmoisia sopivia annoksia, ettei tule semmoista kauheata isoa möhkälettä vaikka videoluentona tai se, että luepas nyt tämä 600-sivuinen kirja ja sen jälkeen kirjoita siitä essee, vaan se, että se asia palastellaan ja opiskelijat odottaa sitä, koska just se tiedonhaun omaksuminen on muuttunut sellaiseksi nimenomaan sen takia, koska nykyään kaikilla on älypuhelimet. Ja sen näkee esimerkiksi opetuksessakin, että opiskelijoilla on vain se puhelin mukana ja sieltä niin kuin haetaan se tieto. Eli silloin täytyy myös sitten sen verkko-opetusympäristönkin olla mobiiliin sopiva, koska se tieto haetaan. Se enää ei ole niin kuin läppärit mukana välttämättä ollenkaan, vaan se pitää hakea, löytyy sieltä puhelimesta, täytyy olla käytettävä myös puhelimella. Ja sitten ehkä myös työympäristössä ajattelee se, että itse teen paljon tosiaan yritysyhteistyötä ja niin eri hankkeissa kuin myös opetustyön kannalta, niin sitten sama tendenssiä näkynyt myös sitten yrittäjillä, eli se, että ei ole esimerkiksi aikaa tulla päivän mittaisiin koulutuksiin, vaan mieluummin sitten ehkä lähitapaamisia arvostetaan, muiden yrittäjien kanssa verkostoitumista arvostetaan, mutta kyllä sitten semmoinen koulutuspakettien pitää olla myös niin kuin sillä tavalla saatavissa, että ne on nopeasti katsottavissa vaikka sovelluksessa tai vaikka jossakin MOOC-verkkoympäristössä, että se niin kuin tukee niin sitä verkostotapaamista. Että halutaan niin kuin sekä että. Joo, tämä on todella kiinnostavaa kuulla, miten paljon mikrooppimista hyödynnetään jo nyt työympäristöissä. Miten teidän mielestänne mikrooppimista voidaan hyödyntää esimerkiksi osaamisen kehittämisen tai perehdyttämisen näkökulmasta? Lähdet sä Joanna liikkeelle vai minä? No aloita sinä vaan. No niin, okei. Joo, eli mä oikeastaan lähdin lähestymään mikrooppimista nyt tässä kohti perehdyttämisen näkökulmasta. Eli mun mielestä tuossa mikrooppimisen ja sitten ihan sen käytännön työn yhdistämällä niin saadaan semmoinen mielekäs kokonaisuus sille perehtyjälle sitten aikaan, että voi niin kuin yhdistää ensin totta kai niitä perusasioita ja ehkä sitä NS-teoriaa opiskellaan just näiden verkkokurssien avulla, missä on just vaikka videoita ja muuta sisältöä sitten, mutta niitä pystytään sitten hyvin viemään aika nopeasti käytäntöön, kun perehdytään siihen uuteen työtehtävään just sit esimerkiksi ihan siinä käytännön työssä kollegahavainnointeja tehden tai muuta. Et jos vaikka vertaisi esimerkiksi, että ennen vanhaa istuttiin joku viikko jossain OP-opistolla jossain luokkahuonekoulutuksessa, niin on tämä ehkä enemmän semmoinen mielekkäämpi tapa sit sille perehdyttäjälle, että pystyy sitten opiskelemaan niin kuin siinä käytännön työssä ja sitten sitä niin sanotusti teoriaa sitten jollain muulla tavalla. Ja no tietysti sit myös meille pidempään töissä olleille niin tämä mikrooppiminen on helppo tapa just pitää sitä aikaisemminkin mainittua osaamisen
osaamista yllä ja tietysti oppii niitä uusia asioita, koska tällä hetkellä just kaikki pankissakin asiat muuttuu niin kovaa vauhtia, että sitä uutta pitää oppia jatkuvasti, niin tämä on oikeastaan mielekäs ja semmoinen helppo tapa yhdistää sitä uutta oppimista siihen omaan työhön, ettei just tosiaan mene sitä aikaa sitten sinne pitkiin luentoihin ja muuhun, vaan pystyy siinä tietyissä haluamissaan väleissä sitten oppimaan niitä uusia asioita. Joo, ja toi oli Riikka tosi hyvä, kun mainitsit tuon, että miten se heti se tietoannos, joka tulee esimerkiksi, se on siellä verkossa vaikka videona tai se on joku lyhyt tekstipätkä tai voisi olla äänitiedostakin, niin se ei jää siihen, vaan se nimenomaan ulotetaan siihen omaan käytännön työhön. Että se tulee heti tarpeeseen, se tulee heti hyödynnettyä. Että se ei jää sinne ensin, että luet sen kirjan ja käyt sen, istut vaikka siellä teidän OP-opiston luokkatilassa viikon ja sitten vasta sen jälkeen rupeat sitten ehkä hyödyntämään sitä tai se tulee ehkä jotenkin alitajunnasta sitten se tieto siinä tilanteessa, vaan tällä tavalla just, että sitten esimerkiksi näitä voidaan hyödyntää näitä mikrooppimisen aineistoja niin, että siinä on, ajatellaan, että vaikka on semmoinen sovellus, jossa on sitten niitä lyhyitä tietoannoksia, niin siihen liittyy sitten aina semmoinen niin kuin pohdintatehtävä, että mitenkäs tämä näkyy sun yrityksessä tai miten kehittäisit omaa niin kuin työtehtävääsi tällä tavoin, että ne on niin kuin rinnakkain kulkee koko ajan. Ja kyllä meilläkin tosiaan, niin jos ajattelee ihan opettajana, niin tämmöiset, kyllä jos niin kuin perehdytyksenkin kannalta, niin nämä on myös meillä yleistynyt, vaikka esimerkiksi joku uusi IT-järjestelmä, niin sieltä Intrasta löydetään sitten lyhyet opastukset siihen, ja sitten sä lähdet sitä toteuttamaan siinä omassa työssä, etkä ihmettele kauhean kauan avuttoman, että mitenkäs mä teinkään tämän. Mikrooppimisella vaikuttaisi selvästikin olevan jo todella vahva jalansija työympäristöissä, mutta miten uskotte mikrooppimisen vaikuttavan henkilöstön kehittämiseen tulevaisuudessa? Joo, no siis mä kyllä uskon, että tämä mikrooppiminen lisääntyy entisestään, että kuitenkin nykyään nämä työpäivät on hyvin tiiviitä ja pitää saada paljon aikaan, niin ei välttämättä sitten ole ylipäätänsä aikaa tai mahdollisuutta tai kenties haluakaan lähteä mihinkään semmoisiin pidempiin koulutuksiin, eli uskon, että tämä kyllä varmasti lisääntyy, koska tietysti meilläkin osaamisvaateet kasvaa kuitenkin jatkuvasti ja tulee uutta ja pitää sitä omaa osaamista ylläpitää, niin varmasti tulee myös sitten lisääntymään ja myös sitten ne mikrooppimisen tavat ja ehkä ne videot ja muut tulee sitten monipuolistumaan, että mitä tapoja sitten se mikrooppimiseen onkaan, niin ei sitä vielä varmaan edes tiedetä. Joo, toi on ihan totta, että mitä sanoit Riikka, että ne tavat moninaistuu, ne tulee kekseliämmäksi ja ehkä myös käytettävimmiksi sen opiskelijan kannalta, että varmaan se tulee kehittymään ja sitten tämmöiset yhteiskäytön tai yhteiskehittämisen alustat, niitä nyt esimerkiksi tässä meidän hankkeessa tarkastellaan, että minkälaisia on jo olemassa ja mitä voitaisiin yhdessä hyödyntää oppilaitoksen ja sen työelämän kanssa. Ja varmasti tosiaan tulee lisääntymään ja sitten myös sitten se, että ei ajatella, että se mikrooppiminen on se onni ja autuus, vaan että siihen tarvitaan myös sitä semmoisia lähitapaamisia, keskusteluja ja verkostoitumista, että ne niin kuin täydentää toisiaan. Kyllä. Silloin tulee myös sitä sosiaalista vuorovaikutusta sen myötä. Joo, tuo oli tosi kiva, että Joanna otit tuon sosiaalisen vuorovaikutuksen ja sitten sen lähitapaamisen, että kyllähän se on niin kuin ensiarvoisen tärkeää, että just jos vaikka uusia asioita tulee, niin pystyy vaikka tiimin kesken vähän sparrailemaan, että hei, miten sä käsitit tämän ja mä tekisin tämän näin ja muuten, niin kyllä se on tosi tärkeää edelleenkin, että ei kaikkea voida oppia sieltä verkosta. Joo, ei ole ilmeisesti kysymyksiä tullut, niin suuret kiitokset vieraille Riikka ja Joanna, että ehditte ja pääsitte tulemaan vieraksi tähän meidän podcastiin aiheesta mikrooppiminen. Kiitos. Ja kiitos myös kaikille kuuntelijoille. Tallenne tästä podcastista löytyy Labin YouTube-kanavalta. Kiitos William ja Ester Otsokorven säätiölle podcast-projektin mahdollistamisesta sekä iso kiitos omasta sekä koko ryhmämme puolesta tästä mahdollisuudesta. Kiitos Taina Orpana sekä Teppo Luoma. Ilman teidän ohjausta ja tukea projektia ei olisi saatu toteutettua. Keskustelu mikrooppimisesta osana työelämää jatkuu tulevaisuudessakin. Kiitos.